Jiluri tässä, terve. Nyt ei ole kahvia tässä, mutta mä oon täällä Suomen luonnonvalokuvaajien talvipäivillä. Ja nyt tässä on Sonin puolesta Pessi Kauppila meillä kertomassa vähän Sonista. Ja itse asiassa mä ajattelin sitä, että kun eilen tässä kuuntelin näitä Sonin juttuja, niin siellä on Soniltahan 6400-6500. Ja vielä silleen päin, että 6500 tuli ensiksi ja sen jälkeen tuli 6400. Pitää paikkansa. Moni on varmaan hämillään, että mikä niissä on ero ja mikä se juttu on. Niin annetaan Pessin kertoa, että minkä takia ne on tietyllä tapaa kuitenkin aika lähellä toisiaan mun mielestä. Joo, no niin kuin näkyy niin kuin fyysisestikin, toi runko on käytännössä ihan identtisen kokonen. Eli tässä on 6400 ja yes. Tässä on 6500. Ja niin kuin varmaan huomaatte, niin mä oon vähän ne erotellut tällä lailla yhteensopivien tarvikkeiden kanssa. Periaatteessa vaikka näyttävätkin hyvin pitkälti samalta ja aika pitkälti samat sisuskalutkin löytyy, niin kuitenkin se käyttö on sitten eroteltu sillä lailla, että tämä meidän uusi malli 6400 on enemmän tuohon niin kuin videopuolelle ja erityisesti vloggaripuolelle suunnattu kamera, kun taas joo. Sitten no. Tämä meidän 6500 niin vähän ehkä enemmän vielä siihen sporttikuvaukseen suunnattu kamera speksiensä puolesta. Tosiaan 6400 niin paljon uusia toimintoja, eli se tarkennusjärjestelmä on saanut paljon isoja päivityksiä, jotka on tavallaan tullut sieltä meidän A9 puolelta, joo. Joka on se meidän pro, lippulaiva niin sanotusti. Pro-urheilukuvauskamera, joo. Joo. Eli joku voi statementtaa ehkä sen mini A9, mutta ehkä ei ihan kuitenkaan niin kannata venyttää. Jos nyt ihan karkeasti lähdetään käymään läpi ominaisuuksia, niin toihan on APS-C-kennolla varustettu järjestelmäkamera pienestä koostaan huolimatta, niin on hyvinkin pippurinen sensori sisällä tähän videopuolelle, niin 8-bittistä 4K:ta pystyy joo. Helposti kuvaamaan suoraan sisään muistikortille. Ja sulla on eri kuvaprofiilit siihen videotoimintaan, eli pystyt sitten vähän flätimpää kuvaa toteuttaa, jonka kautta jälkikäsittely muun muassa on helpompaa ja monipuolisempaa, saadaan enemmän dynamiikkaa siihen kuvaukseen. Et siinä jo ensimmäinen ero oikeastaan näiden kahden välillä, niin uusi pakkausmuoto kuin HLG, Hybrid Log Gamma. Se on käytännössä siis meidän telkkareissa oleva uusi ominaisuus ja oikeastaan myöskin kilpailijoiden telkkareissa oleva uusi ominaisuus. Eli jos sä kuvaat sitä HLG-pakkausta tuolla meidän kameralla ja siirrät sen kuvan sitten vaikka suoraan muistikortilta jonkun lukijan kautta telkkariin, niin se telkkari tunnistaa, että okei, nyt on suurempi dynaaminen alue käytettävissä ja pystytään toistamaan värit ja kirkkaudet huomattavasti paremmin suoraan. Eli vaatiiko se niin kuin tietynlaisen telkkarin, että se onnistuu? Joo, eli 4K HDR-telkkari, eli sitä HDR:hän se on niin kuin laajempaa dynaamista aluetta. Kyllä. Jos miettii, että sulla ei olisikaan aikaa käsitellä sitä videota, vaan sä haluaisit suoraan näyttää materiaalia esimerkiksi jollekin asiakkaalle, niin joo. Pystyt sen suoraan laittaa siihen 4K HDR-telkkariin ja se tunnistaa, okei, nyt on HDR-materiaalia, laitetaan vähän paremmat paukut käyttöön ja sä saat valmiimman kuvan suoraan näytille. Kun kyllä. Taas sitten joo. Vaihtoehtoisesti sä voit kuvata esimerkiksi S-logina, eli S-log 2 tai 3, ja sitten jälkikäsitellä sen tietokoneella ja sen jälkeen lähettää sitten asiakkaalle ja se saa tavallaan sen käsitykseen, että millaisen värimuodon se on saanut siihen videonsa. Sanotaan, että nämä on kuitenkin sen hintaluokka, että on paljon näitä harrastajia ja tämmöisiä. Mä veikkaan, että siellä on aika paljon niitä ihmisiä, jotka ei käsittele sitä kuvaa. Voi olla, että ne vähän editoivat, että saattaa olla pätkä sen jonkun palan pois, mutta monelle niin sanotulle Matti Meikäläiselle tai harrastajalle, niin se toi on erittäin hyvä ominaisuus. Kyllä. Mun mielestä. Ja varsinkin jos lähdet reppureissaamaan vaikka, että sulla on vaan läppäri messissä ja sulla on kamera ja mikki ja ehkä tuommoinen pieni tripodi mukana, niin saat tosi nopeasti laitettua leikkaa niitä tyyppisesti videon valmiiksi ja suoraan sitten seuraavassa kahvilassa YouTubeen niin. Eteenpäin. Et tietysti helpottaa myöskin sitten editoinnissa, ettei tarvi olla niin tehokasta konetta välttämättä siihen. Mutta myöskin sitten tosiaan se track-järjestelmä, eli autofokusjärjestelmä, jos puhutaan siitä vähän, niin tässähän on tullut aika iso päivitys meidän 6400-seen. Meillä on siis vaihdepohjaisia tarkennuspisteitä, 425 kappaletta tässä mallissa ja tässä mallissa. Mutta sen lisäksi meillä on myöskin kontrastipohjaiset tarkennuspisteet. Niitä tässä mallissa löytyy 169 kappaletta, kun täältä löytyy sitten taas se 425 kappaletta. Huomattavasti laajemmin pystytään kontrastipohjaisesti tarkentamaan, joka pystyy sitten liikkuvaa kuvaakin helpommin seuraamaan.
Onko sulla esimerkiksi itsellä käytännön kokemusta niin kuin siinä tarkennuksessa, että huomaat sä eroa siinä näissä kahdessa kamerassa? No se on aika välitön se huomaus. Huomaat, varmaan huomaat itsekin, jos laitat käyntiin kamera ja otat saman tien meikäläisen vaikka etsimeen ja painat suljinnäppäintä, niin sä huomaat heti, että siellä on tullut päivityksiä. Eli se tarttuu saman tien silmään tai sitten kasvotarkennustilaan. Niin siis tuossahan oli niin kuin mielenkiintoinen, oli just niin eilen testattiin tuossa sitä, että kun siinä on jopa voit määrittää, eikö se ollut silleen, että kumpaan silmään se periaatteessa tarkentaa. Niin kuin Sonys oli jo silloin, kun mulla oli se A7R2, niin siinä oli kanssa silmätarkennus ja oli kasvojen tunnistus ja sä pystyt rekisteröimään tietyn määrän kasvoja sinne kameraan, että mikä on prioriteetti. Tämä eilenkin testattiin just niin sitä silmätunnistusta ja näin, niin kyllä se kieltämättä nopea on. Ja se sitten tosiaan se, että jos silmät menee kiinni tai silmät ei näy, niin kun se nappasi sen kasvon, niin se toimi kyllä kieltämättä. Mitä mulla on kokemusta esimerkiksi tuosta mun kamerasta ja muuten, niin voisin väittää, että Sony on siinä tällä hetkellä ykkösenä tuossa silmätarkennuksessa ja tälle, miten se toimii ja varsinkin esimerkiksi liikkuvaan. Kyllä se uskomattoman hyvin pitää siinä. Ja se on varmasti näissä vaan parantunut. On. Et nythän A9:ssä tulee päivityksen mukana ja niin myöskin sitten 7.3. ja R3. Tulee paljon päivityksiä tuohon nimenomaan tuohon tarkennusjärjestelmään. Ja sieltä tulee sellainen kuin reaaliaikainen seurantatoiminto. Eli tämä tosiaan nopeammin seuraa sitä liikettä, mitä kuvassa tapahtuu. Eli jos sä esimerkiksi tarkennat vaikka sitten meikäläiseen tai johonkin lapseen, joka juoksee pitkin poikin pihalla, niin se että sä tartut heti kiinni tavallaan siihen kasvoihin, niin se myöskin sitten pystyy heti aavistamaan reaaliaikaisesti sitä liikettä, mihin se liikkuu niin. Se lapsi. Liikkuuko se sivulle, tuleeko se kohti. Ja tavallaan sitä algoritmia on paranneltu tosi paljon, eli se reaaliaikainen tarkennus se pysyy jatkuvasti kiinni siinä kohteessa, minkä se on tarttunut. Ja myöskin sit siihen liikkuvaan kuvaan, eli vaikka hevosratsastusta olet katsomassa ja haluat sitten kuvata just tätä ratsastajaa, niin sä voit suoraan träkkää tästä tai painaa tästä kosketusnäytöltä tästä kohdetta ja sit se seuraa automaattisesti sitä kohdetta. Tavallaan leijeröi sen kuvan, se katsoo sieltä kirkkaudet, se katsoo sieltä erilaisia tämmöisiä muotoja ja niin kuin patterns. Ja sitten tietysti sen lisäksi käyttää vielä hyväksi tätä kasvot- ja silmätarkennusta. Eli se tavallaan niin pystyy niin kuin monipuolisesti hyödyntämään niitä erilaisia tarkennustiloja. Tämä on niin kuin vähän niin kuin tekoälytoimintaa jo. Eli joo. No näin mä päättelin, että siitähän se on just se, että algoritmit on silleen, että se pystyy ennakoimaan niin tuossa lapsestakin, että minne päin se lähtee menee. Just näin. Niin sehän helpottaa sitä tarkennusta suunnattomasti. Ja sitten jos sulla on esimerkiksi joku paita vaikka, missä on joku selkeä logo tai joku iso teksti tai tosi kontrastikas joku piirros esimerkiksi sun paita, niin siihen on helppo tarttua, kun se pysyy koko ajan samana. Eli siellähän oli teillä tulossa nyt se päivitys, missä on tämä eläinten silmäntarkennus. Joo. Eli tämähän on nyt ihan uutta. Ja se on nyt tulossa. Oliko se silleen, että nyt maaliskuussa jo tulee niin kuin joihinkin kameroihin? Muistaakseni ensi kuusta eteenpäin tulee. Eli ensin tulee 7.3 ja R3 ja sitten sen jälkeen 9 tulee kahdessa osassa se päivitys. Eli ensin tulee niin kuin paranneltu silmätarkennus ihmiselle ja sen jälkeen sitten tulee parannettu silmätarkennus myöskin eläimelle. Joo. Mutta se menee käytännössä vähän hassusti sillä, että 7.3 ja R3 se tulee suoraan se eläimen silmätarkennus ja A9 se tulee vasta sitten kesällä siihen toiseen päivitykseen. Joo. No mutta siinä on varmaan joku syy, miksi tekee. No joo, siellä on tietysti vähän halutaan viilata pientä hienosäätöä, mutta nehän ominaisuudet löytyy myös sitten tästä mallista, joka on tosi iso poikkeus tähän 6000-sarjaan muuten. No, en osaa sanoa, tuleeko 6500 esimerkiksi jotain päivitystä jossain vaiheessa, mutta näillä näkymin niin 6400 on ainoa, mikä tarjoaa niitä ominaisuuksia. Ja oliko se silleen, että näissä toisessa oli vakaa ja toisessa ei? Joo, eli runkovakautus löytyy tästä meidän 6500-sarjasta, joka tietysti mahdollistaa sitten vähän hitaampia suljinaikoja, eli jos vaikka hämärällä paljon kuvaat. Niin ja videossa. Ja videossa tietysti, ja sitten jos sarja kuvaa vaikka nyt urheilua, niin siellä on tietysti etuja siitä, että sulla on 5 stepin kuvanvakaa ja rungossa. Joo, ja sitten sanotaan se, että jos sulla on esimerkiksi joku pitkä putki, niin se helpottaa sitä kohteen seurantaa, kun siinä on vakaa. Ja no kyllä. Toki sitten, jos puhutaan teidän pitkissä putkissa, niin se on itse asiassa vakaa.
Joo, että se on tietysti just, jos miettii 6400-stakin, niin kyllähän saa ostettua optiikkaa, missä on kuvan vakautus. Niin. Ja sitä kautta pystyy tavallaan vähän pelaamaan sitäkin puolta, mutta ehkä toi 6400 niin kuin ideaali ratkaisu on varmaan just käyttää tripodilla tai sitten jonkun gimbalin kanssa, jos sen ottaa niin kuin blokkauskäyttöön tai videokäyttöön. Niin. Mutta tässähän tosiaan kiva on tämä, että tämä kääntyy, tämä näyttö, mitä ei ole aikaisemmin ollut. Elikkä säkin niin verrattuna tohon noin, tossa ei käänny. Tää on vaan niinku, sä pystyt kattoo jalustalta, jos täällä on, katot matalalta niin. Joku kuvakulman tai johonkin rantaan ja haluat kivikkoa siitä ottaa ja tuolalle, niin sä voit käyttää sitä hyvin hyväksesi. Toki sitten myöskin, jos katot jostain vaikka niin, no, ylempää. Juu. Yleisön yläpuolelta tavallaan perspektiiviä, niin sä voit katsoa sen näppärästi tuolla taittuvalla näytöllä, mutta sä et pysty täällä hirveästi sitten selfieitä. Ei. Toki, että jos on luonnollista puhua itselleen, tuijottaa linssiä suojaa, niin se on ihan fine, mutta... Sanoin, että tietyllä tapaa se on jo luonnollista, kun tässä niin, itse olen puhunut jo tässä 2,5 vuotta laittanut tupeen näitä. Niin. Mutta siis sanotaan niin kuin tiivistettynä, mitkä on ne pääerot näissä kahdessa kamerassa. Näyttö, vakaaja. Joo. Tässä 400, niin kuin mä puhun nyt, kun on 6400, 6500, niin mä puhun vain 400 ja 500. Niin tässä 400 on niin parempi tarkennus kuin tuossa 500. Ainakin tällä hetkellä siinä on päivitetympi. Joo. Ja tota, niin sitä kautta... Mutta niin on ehkä mahdollista, että tuohon tulee. No tai siis sitten... kaikkihan on teoriassa mahdollista, että en nyt rupea mitään lupailemaan, enkä voi sanoa käsi sydämelle, että en ole mitään kuullut semmoista, että olisi päivitystä tulossa, mutta näillä näkymin, niin jos olet kovastikin tota just hämärässä kuvannut ja haluat jatkaa sitä stillipuolella sitä hämärässä kuvailua ja pitkällä putkella vaikka nyt sitten lintubongailua, niin kuin ehkä sopivasti päiviin teemoihin toimii, niin tota, siinä tapauksessa se kuvan vakaaja on etusijalla, mutta sitten taas jos sulla on enemmän niin kuin tämmöinen B-rolli tai kakkoskamera, videokamera tai jotain dokumentaarista höpöttelyä tarkoitus tehdä, niin sitten toi 6400 ne ajaa asiansa todennäköisesti paremmin. Ja siinä mielessä toi on, niin kuin, voisi sanoa, family-ystävällinen kamera, että sä voit antaa sen vaikka sitten lapselle tai vaimolle, joka ei välttämättä niin paljon kuvannutkaan. Sanot vaan, että ei mitään, point and shoot, eli mä menen tuohon etualalle, otetaan kiva maisema ja räpsäset sieltä sulkimesta, niin varmasti tulee onnistunut henkilökuva, kun sulla on suoraan se face-track tai silmätarkennus käytössä. Että siinä mielessä se on tietysti tosi ihanteellinen niin kuin yleiskamera ja varsinkin ensimmäiseksi kameraksi niin tosi pätevä kamera. Joo. Miten sä näiden hinnat nyt tällä hetkellä? No ne on aika liki itse asiassa. Mä tuossa just kurkkasin oppaasta, että tota, niin toi on niin kuin runkohinnaltaan 1 100 € tällä hetkellä. Käytännössä vastaavallaisen kitin mikillä ja tripodilla ja tommosen kittilinssillä, niin muistaakseni pyörii siihen 1 300 paikkeille. Okay. Sitten jos haluaa tämän hankkia, niin runkohinta 1 200 ja risat. Joo, siinä ei hirveän isoa hintaeroa ole. No, riippuen siitä käyttötarpeesta. Niin. Kuva vakaa. Ja sitten tietysti isompi puskuri, minkä unohdin sanoa tuossa aikaisemmin. Että tässä, jos rätkytät menemään sitä 11 kuvaa sekunnissa, mitä molemmat pystyy toteuttaa sarjakuvaustilassa, niin sulla on muistaakseni noin 300 kuvaa sarjaa mahdollista. JPEGia vai JPEGia. Joo, entäs RAW-kuvia? Jos otat sekä että raakaa ja JPEGia, niin muistaakseni tässä oli noin 117 raakakuvaa. No sekin on aika kova puskuri. Joo. Se on pitkä, että se on käytännössä, niin kuin... no voi sanoa, että 10 sekuntia no se kyllä. Pitää liipasen pohjassa, niin onhan se jo nopea silti. On. Tai siis iso puskuri. Kun sit toi oli vähän vaille 100 muistaakseni niin kuin JPEGinä. Olisiko ollut 99 ja mitä se nyt on, karkeasti puolet siitä ravia. Että siinä on aika iso ero, aika nopeasti sitä harjaantunut silmä oppii katsoa, että milloin se liike tapahtuu ja pystyy sitä tavallaan ennakoimaan myöskin tietyllä tapaa, että ei välttämättä tarvitse sitä 30 sekuntia tai 10 sekuntiakaan. Yleensähän se on silleen, että se on sekunnista 3 sekuntiin sillä välillä, jos otat sarjaa. Just näin. Se on ainakin itsellä, niin se on aika lyhyitä ne sarjat loppujen lopuksi on. Mutta pitää ottaa niin omassa kohdassa, kun kuvaa just paljon kiekkoa, niin siinä on se, että niitä sarjoja voi tulla aika nopeasti putkeen, monta sarjaa. Kyllä. Ja sitten siinä puskurissa on etua, että se pystyy sinne vetämään, vaikka se vetää koko ajan muistikortille, mutta jos sä veät niin sekunnin välein 2 sekunnin sarjoja, niin kyllä sinne tulee sitä kuvaa. On. Ei se nyt koko ajan ole, mutta tulee niitä tilanteita, milloin niitä tulee ainakin itselle. Nopeammin tämä tyhjentää sun puskurin.
Et siinä mielessä sporttikuvaukseen niin tämä on edelleen etusijalla. Okay. Mutta all-rounderina niin varsin hyvä tuo 6400. No kosketusnäyttöhän on molemmissa. 6300 ei kosketusnäyttöä ole. Ja molemmissa itse asiassa näissä on tuplaprosessointi. Tässä on vähän tehokkaampi tuplaprosessori, mutta 6300 nähden, joka sitten on jo reilusti alle tonnin, se on karkeasti 700 € runkohinnalla. Niin siinä ei sitten niin kosketusnäyttöä ole, ei tietenkään kuvapakaaja myöskään. Ja sitten se prosessointi on huomattavasti hitaampaa. Toihan nyt on tällä hetkellä APS-C-kokoisten runkojen peilittömisjärkkäreissä maailman nopein järjestelmä niin kuin tarkennuksen puolesta 0,02 sekuntia. Se nyt ehkä vielä semmoiseen markkinapuheella tähän. Joo. Ja tässä oli just siinä vähän puhetta, että jos mä pääsisin testaamaan näitä jompaa kumpaa esimerkiksi lätkässä, niin siinä näkisi, niin kun itse kuitenkin kuvaa niin paljon sitä lätkää, niin sitten se on niin hyvä ainakin verrata tuohon mun nykyiseen kameraan sitä eroa suuntaan ja toiseen, missä se on parempi ja näin. Jos on vaikka seuranta päällä, niin sitten saattaa olla silleen, että tämä samanväriset kaveri onkin kolme siinä kuvassa, että meneekö se sekaisin siitä ja lähteekö se nappaan toista kaveria. Että tämä on niin mielenkiintoista niin testata siinä vaiheessa, kun pääsee kokeilemaan niitä. Joo, mutta totta kai onnistuu. Saa vaikka koko setin lainaa, jos tarpeen tulee. Sen verran voin sanoa tuosta, että jos saat yhden kasvon jo tavallaan lukinnut käyttöön siinä tilanteessa ja sitten siihen tulee ekstra naamoja, niin kyllä se yleensä pysyy siinä alkuperäisessä naamassa, että se tavallaan priorisoi sitä, missä sulla on valmiiksi jo se lukitus. Niin, mutta jos sä sitten otat siinä kohdassa, missä ne kaikki on niinku tavallaan rykelmässä ja otatkin uudelleen sen tarkennuksen, niin sitten se voi tietysti reagoida ja ottaa jonkun uuden. Ja kun sitä minä ajattelin myös, että saa nähdä tuossa kuvauksessa, koska normaalissa henkilökuvauksessa kasvot näkyy hyvin, mutta kun noilla on häkit päässä, niin että sekoittaako se mitenkään, mutta no tämä nyt pitää testata. Se on niin mun mielestä mielenkiintoinen tuon tracking, koska se on varmaan aika haastava tilanne tuolle kameralle. Varmasti sitä hommaa. Varmasti on. Sitten niin putkipuolella on tullut jotain uutta. Joo, eli meillä on tosiaan, mä oon etuoikeutettu siinä mielessä, että sain ensimmäisenä Suomeen testiin tämän meidän 24mm 1.4 G-Masterin, eli ihan viimeisen päälle hyvä all-rounderi, mutta myöskin sitten landscape-valokuvaukseen ja miksei videokuvaukseenkin. Eli tämä nyt on. Ja sen verran tähän väliin, että Sonyllahan tämä G-Master-sarja on sama kuin Canonilla L-sarja, eli tavallaan se huippu. Joo. Ja niin kuin oli eilen puhe, että niin kuin mä tiesinkin sen, että mulla on ollut niin kuin 24-70 G-Masteri ja 70-200 G-Masteri ja näin, niin kyllä se näkyy hintalapussakin, mutta on se laatu niin kuin priimaa. On. Ja se mikä oli mun mielestä hyvä pointti vielä, kohta pääsit kertoa tuossa lisää, mutta se, että niin kuin teille kun on nämä putket nyt rakennettu, niin siinä on se, että nämä on uusia putkia, mitkä rakennetaan noille kennoille, että se hyödyntää. Että se, kun saattaa olla näillä isoilla muilla, Nikonilla tai Canonilla, siellä on entuudestaan putkia, mitä laitetaan uusiin runkoihin. Et vaikka kenno on kuinka hyvä, mutta se putki rajoittaa sen kennon suorituskykyä tavallaan. Niin näissähän, mitä ainakin eilen oli puhetta, niin ne on rakennettu silleen, että se mahdollisimman hyvin se kenno pystyy hyödyntämään kaikki ominaisuudet siitä. Ehkä siinä on vähän myöskin yhteistyötä sen kanssa, että ei ole näistä peiliä siellä välissä. Eli nämähän meidän alkasarjalaiset ja noi 6-tonniset alkuperäiset neksiläiset, niin nämähän on käytännössä samalla platformilla tehty kuin videokamerat. Eli täällä ei ole alun perinkään ollut sitä peiliä välissä ja sitä kautta saadaan tietysti sitten suora kontakti sen tiedon määrän ja valon määrän, mitä kerätään, niin suora kontakti tuonne kennolle ja sitä kautta pystytään sitten hyödyntämään sitä. Ja me saadaan tavallaan nopeammaksi ne reaktiot esimerkiksi, että jos halutaan joku tietty tarkennustoiminto nopeaksi, niin se pystyy suoraan reagoimaan siihen, kun se saa sen tiedon välittömästi. Kyllä, joo. Ja tietysti, niin kuin sanoit, niin G-Masteri on vähän siihen L-sarjaan tavallaan suunnattu, eli se meidän high-endi tarkoittaa myöskin sitä, että nämä on vähän paremmalla laadulla valmistettu, paremmin yleensä sääsuojattu ja myöskin. Ja sitten toi piirto on tietysti ihan niin kuin sitä kärkiluokkaa ja ei ole väliä, että laitat sä tähän niin kuin 6300, 6500, A3 tai R-sarjalaisen, missä resoluutio pomppaakin sitten sinne 42. Että tavallaan se, niin kuin, se tarkkuus, mitä tämä lasi tuottaa, saadaan kaikki potentiaali irti. No niin, no tämä ymmärsin just. Niin kennoista. Kyllä. Että voidaan mennä ylikin sen 40 megapikseliä ja toi silti vielä piirtää tarpeeksi tarkkaan. Kyllä. Joo, toi on varmasti hyvä lisä toi 24
1.4. No, niin, kyllä niin, kovasti primeja nykypäivänä jengi dikkaa käyttää. Ja se on tietysti hyvä, että on myöskin näitä kolmansia osapuolia, jotka tekee näitä primeja, eli esimerkiksi Sigma Arttisarja. Mutta jos verrataan tätä vaikka Arttisarjaa, niin onhan tämä aika paljon kätevämmän kokoinen. Joo. Että, niin siinä mielessä sitten taas tämmöisiä etuja, jos niin kuin on primejen siis määrä tilaa käytettävissä. Sanotaan, että toi on suhteessa niin kuin tietää, niin mitä noilin sit yleensä koolta, niin toihan on tosi pieni. Niin on. Tuo on harvinaisen pieni tommoseksi, kun ajattelee 1.4 aukos. Käytännössä muistaakseni hinta on tässä 1600. 1600 no sanotaan, että jos olisit sanonut 6000, niin mä ajattelin, että no niin, ei käy kaupaksi sillä rahalla, mutta tolkeen. Sitten meillä on myöskin tämä 2405, aika tuore, on tämä hetken aikaa ollutkin jo, mutta ja siellähän on tosiaan se 2470-28. On toki ja sekin. Millä tämä oli? Nelosella? No, tämä on nelosen aukolla. Tämä on tavallaan vähän niin kuin kompromissi tietysti siinä mielessä, että jos valoa tarvii enemmän, niin sitten voi olla, että pitäisi ottaa sitten 2470 tai 1635 tai mutta niin, näissä pitää muistaa näissä kameroissa kuitenkin, että näissä on yleensä niin aika hyvä iso sieto. On. Että se kompensoi sitä. Paljonkin. Tämä on tosiaan kuvavakajalla varustettu 2405, mikä polttoväline on aika ihanteellinen. Tosi moni kuvaaja on tykännyt niin kuin vaikka Canonilla käyttää just samaa polttoväliä. Joo, Canonillahan toi vastaava. Kyllä. Joo. Et tavallaan siihen käyttöön. Ja mitä nyt on itse hetken aikaa tosi ehtinyt käyttää, niin on kyllä tosi hyvä piirto ja värit on hyvät. Ja on tarkka linssi, että vaikka tuo F4 onkin, niin kyllä tykkää, että sekin tekee hyvää pokehia taustalle. Joo, tietysti joo. Vähän sommittelullahan saa. Niin ja sitten se, että kuinka kaukana se tausta on sit vaikka henkilöstä, niin se vaikuttaa hirveästi siihen, siitäpä kuinka se blurraantuu sinne siitäpä se etäisyys. Että se, että jotkut tekee sen, että ottaa valokuvan silleen, että porukat on seinää vasten, niin se nyt tietää, että sitten paljon pystyt tekemään mitään. No, ihan sama mikä linssi olisi. Se pitää ottaa irti sieltä, niin totta kai niin sommittelu ei tämmöistä vaikuttaa. Kyllä. No itse asiassa 1.4 varmaan saisi jotenkin vielä eroteltua. Joo, mutta sillä pystyy joo. Minä muistan, otin mulla oli Nikoni silloin vielä ja 8.5, 1.4. Minä otin niin pöön toiselta puolella vaimosta kuvaa ja se on justin siinä silmän kohdalla on se terävä kohta. Ja siinä oli niin kuin, se oli kasvokuva, niin siinä ei kyllä paljon ollut sen enempää niin kuin terävää, että se lähtee niin, kun se oli vielä niin lähellä. Mutta sitten tuli toisaalta makeikuva, se erottuu sieltä. Että siihen sai just sen verran, että sen sai niin kuin hyppäämään sieltä. Sopiva poppaus. Niin, kyllä. Kyllä. Linseissähän oli tulossa se 135-18, niin kuin se oli. Joo, eli se on todennäköisesti tuossa ensi viikonloppuna täällä Suomessa nähtävillä kameramessuilla. Mä pääsin sitä vähän hypistelemään tuossa muutaman raamin, sain kuvattua mitä kokemusta tai mitä fiiliksiä siitä jäi, niin tosi hyvän kokoinen, aika kevyt, äärimmäisen nopea ja upea piirtohan siinä on. Tuossa oli justiin puhetta eilen siitä, että jos mä saisin niin jommankumman näistä rungoista, todennäköisesti tämä, koska tässä on se paras tarkennus näistä. Joo. Ja sitten se justiin tuo 135, kun se on 1.8 aukolla, niin se olisi mielenkiintoinen kokeilla sillä jäällä. No. Koska tässä on se kroppi, niin se on noin 200 millinen, mikä se silloin on. Aika ja se on, niin. Ja kun se on 1.8 aukolla, niin se voi olla aika makeita kuvia saa siitä niistä kiekkoilijoista, kun sä saat sen rajoittua sopivasti. Se plurraa niin paljon jo sieltä taustaa. Kyllä. Myös sitten niin kun siinä tulee se linssin ja kameran suorituskyky, että se pitää olla oikeassa kohtaa se terävä kohta. Koska se on sen verran. Mutta se on niinku semmoinen, mikä niinku minua hirveästi kiinnostaa niinku ainakin testata, että mihin nämä pystyy siinä kohtaa. Kyllä. Sehän tietysti tuossa, kun sä sitä sporttia lätkää käyt kuvaamassa, niin meillähän on se 425 tarkennuspistettä, niin se täyttää 84% tuosta koko kuva-alasta. Eli käytännössä, jos sulla tulee kaveri sieltä niin kuin lähestulkoon raamista sisään ja otat tarkennuksen siihen, niin se kyllä seuraa sitten niin kuin koko sen kuva-alan mukana. Siinä mielessä se on hyvä mahdollisuus, että sä saat hyviä ja tarkkoja kuvia. Toivotaan näin. Mutta sanotaan se, että jos se rupeaa luonnissa niin on tosi hyvin, niin se on hyvin vaarallista mulle. Niin, se käy kukkaron päällä. Niin, siinä on tämmöinen vaarapyöri. Semmoinen tuli tuossa mieleen, että miten näiden myynti tällä hetkellä ilmeisesti niin kun A7-3 on se myydyin
ilmeisesti ihan selkeästi myydyin näistä järkkäreistä. Mutta miten sen jälkeen, niin miten esimerkiksi Ysi on menestynyt sinun mielestä? No kyllä sitä on ihan kiitettävästi liikkunut, sanotaan näin, että meillä on Suomessa vaan niin kuin kourallinen tavallaan siihen kategoriaan osuvia kuvaajia ja aika hyvin ollaan tavoitettu ne kuvaajat, mutta tietysti nyt kun saadaan sitten noin kaksi päivitystä vielä siihen samaiseen runkoon ilman mitään lisäkuluja, niin tavallaan se tuo siitä niin paljon lisäpotkua irti, vähän niin kuin saisi uuden kameran markkinoille. Et mä veikkaan, että se tulee vähän vielä kasvattaa sitä myyntiä tietysti. Kyllä. Mutta se on ihan totta, että tämä meidän 7-3, joka on niin kuin sopiva all-rounder-kamera järkevään hintaan, niin se on ollut selkeästi kyllä myydyin malli ja ei mikään ihmekään olla spekseillä. Niin sitä mietin, kun ajattelen noita speksejä, niin sanotaan siinä on hintalaatuisuuden kohdalla. On ehdottomasti. Et kun miettii niitä ominaisuuksia siinä. Et sitten tosiaan se, että kun aina on se tietty porukka, jotka haluaa sen esimerkiksi ysin tässä tapauksessa, koska se on se huippu. Mitä sä oot mieltä, että miten nämä on nyt tänä päivänä verrattuna esimerkiksi noihin, että vaikka tämä on se suosituin, niin miten, käyttääkö ihmiset kuinka paljon niin kun näitä kroppeja Sonista? Osaat siellä siihen sanoa mitä? Varsinkin niin kun urheilukuvaukseen, kun mennään ja tähän lintubongailuun, niin se kroppikerroin on aika arvostettu edelleenkin. Ja tietysti kun on pienempi runko ja pienempi kenno, niin sulla on mahdollisuus myöskin hankkia pienempiä optiikoita. Tavallaan siinä mielessä niin kyllä niitä edelleenkin liikkuu ihan kivasti ja kysyntääkin on. Ja mä veikkaan, että nyt kun tuli vielä tommonen NS-blokkari, kamera erikseen, niin se on sitten taas siihen porukkaan sopivasti pureva tuote. Että en mä usko, että se mitenkään tavallaan liikaa on syönyt 6-tonnisten myyntiä toi meidän täyden kennon järkkäri. Se kuitenkin niin kuin hinnallisesti pomppaa käytännössä tuplat. Niin, nyt ihan, mutta tonni voi lisää lappuun siinä vaiheessa, kun puhutaan 7-3. Että onhan ne ominaisuudet tietysti niin kuin ihan omaa luokkaansa ja täyden kennon edut on oma juttunsa, mutta tämä on niin kätevän kokoinen ja tässäkin niin kuin 1805 kiikari kiinni ja tämä on niin kuin niin se on aika pieni kuitenkin. Menee holsteriin tuohon ja sä et välttämättä muuta tarviikaan. Niin. Siinä mielessä toi on tosi kätevä niin, kuitenkin täysverinen järkkäri. Nimenomaan siis se, että se mikä niin kuin mun mielestä on hieno juttu tässä, että Sonylla on noin täydenkennon ja näähän on niin kuin kans niin kuin, kun ne on kroppikennoja, mutta niissä on iso sieto ja tämmöinen niin kuin mun mielestä suhteessa tosi hyvä. No on se parantunut tosi paljon. Niin. Se on oikeastaan sen prosessoinnin ansiota hyvin pitkälti, että kennohan nyt on niin kuin, no Sony on ollut vahva kennovalmistaja jo monta vuotta. On se ollut pitkä. Mutta erityisesti siinä prosessoinnissa on saatu sitä kohinan poistoa aika voimakkaastikin parannettua. Ja mitä sample-kuvia mä nyt olen esimerkiksi näistä malleista molemmista nähnyt, niin kyllä ihan rohkeasti voi mennä 6400 yli. Ja niin. Kuvaa vielä niin kuin täysin käyttökelpoinen. Ja se kohina, mitä noissa nyt sitten muodostuu, niin se on semmoista aika, niin kuin voisi sanoa, että kaunista filmiraetta tietyllä tapaa. Niin kuin, riippuu tietysti, missä käytössä sitä sitten jatkaa eteenpäin, että onko se vaan siellä oman tietokoneen uumenissa vai niin. Jakaa sitä esimerkiksi korttina jollekin tai printtinä jollekin eteenpäin. Niin vähän riippuu siitä, että kuinka paljon sitä isoa sietää ja kohinaa sietää nostaa, mutta sen tosiaan unohdin mainita tuossa aikaisemmin, kun tuli vielä tuosta videosta mieleen, kun tässä on hetki aikaa jo rupateltu ja limitterit melkein pukkaa päälle, niin. Tässä mallissahan on tosiaan niin kuin poikkeuksena kaikkiin meidän näihin tähän mennessä julkaistuihin järkkäreihin, niin ainoa malli, missä ei ole sitä 30 minuutin videoaikarajaa. Niin just. Eli jos tulee jotain pitkää podcastia tai haastattelua tai jotain tämmöistä, missä tarvii yhtä soittoa vetää. Niin kuin meille kävi äsken tässä. Niin. Kävi just silleen, että meillä jäi juttu kesken, mä huomasin, että näyttö pimeni, eli video oli mennyt pois päältä. Ja juuri näin. Piti katsoa, että missä mennään. Just näin. Mut just tuntuu, että se on niin kuin, nyt on tullut näitä muitakin, niin nyt se rupeaa jäämään pois se limitteri. Et voisin kuvitella, että tässä kun mennään eteenpäin, niin useampaan kameraan se poistuu. Joo. Mut nyt ei ole montaa kameraa tällä hetkellä, missä sitä on. Eli ensi viikon loppuna kuva- ja kameramessut, sillä nimellä hän se kulkee. Joo, kuva- ja kameramessut ensi viikon loppuna. Siellä on Sony paikalla ja siellä pitäisi olla se 135 uusi linssi, 1.8 aukolla oleva.
Sitten siellä on varmasti nämä rungot mukana, että siellä pääsee hypistelemään ja kopistelemaan niitä ja pääsee kyseleen kovia kysymyksiä. Oot siellä itse siellä paikalla? Mä oon siellä koko viikonlopun joo. No niin. Paljon muutakin löytyy. Että. Mä yritän laittaa tämän nettiin ennen sitä. No niin. Niin, että voitte käydä vaikka morjessaan sitten pessiä siellä. Ja on siellä, onks Hannu-Pekka siellä paikalla? Joo, siellä on Hannu-Pekka ja muutama muukin vahvistus. Joo, siellä on useampia. Tää oli niinku tässä. Mä sanoin aikaisemmin, että Sony on lähtenyt alun perin kulkemaan sitä omaa reittiään ja nyt se kantaa sitä hedelmää, koska nyt mä oon ihan varma, että kukaan ei, jos Sonylle tulee jotain uutta, niin ne ei ole saman tien leimaamassa, vaan ne haluaa tietää, että mikä siinä on se juttu. Nämä kamerat ja optiikat ja näin poispäin, niin ne on aika arvostettuja itse asiassa tällä hetkellä. On ihan. Ja kyllä toi peilitön markkina on muutenkin niin kuin herättänyt selkeästi. Niin. Kiinnostusta isomminkin, että ei ole niin kuin turhaa nähty viimeisiä päivityksiä ja julkaisua myöskin sitten Canonilta ja Nikonilta peilittömän puolelle. Niinpä, niin. Että kyllä tämä on se suunta ja me ollaan nyt noissa alkoi 2010 noiden tekeminen ja tuossa hieman sen jälkeen tuossa full frameissa. Että kyllä tässä on niin kuin hetken aikaa näissä hommaa edistetty. Sehän on sitten ensi vuonna juhlavuosi, että tuleeko sieltä juhlavuoden malli, kun 10 vuotta tulee täyteen? En ties, voisi niin. Olla ehkä. Ei ainakaan lipsaa suusta mitään, vaikka tietäisikin jotain, niin hyvin pitää sisään. Kyllä. No joo. No mut kiitos Pessi. Kiitoksia. Ja niin jos mä vaan kerkin, niin mä tuun itsekin käymään messuilla. Niin näkee ainakin sen 135. No kyllä, pääset vähän hypistelemään. Niin, nimenomaan. Loistavaa. Nähdään siellä. Siellä nähdään. Jieluri kiittää. Hienoa, että Sony ja Pessi oli tässä mukana, niin saatiin vähän niin kuin näkökantaa, missä mennään nyt. Mut jees, kiitoksia ja palataan taas. Moro.